Bö. Tällä viikolla mä en oo ajanut mitään laitetta, mutta niin kuin näette, niin meillä on täällä taustalla tää suomalainen Vergen sähkömoottoripyörä. Ja koska mä en osaa oikeastaan ajaa sähkömoottoripyörällä, niin mulla on täällä sitten asiantuntija, joka on koeajanut Vergen. Ja sä voisit nyt kertoa vaikka aluksi, että kuka sä oot ja mitä sä teet. Jees. Meikäläinen Salon Eetu, 20 ja 30 ikävuoden välissä oleva pojan koltiainen ja moottoripyöräilyä mulla on takana. Oikeastaan aletaan olla lähellä sitä, että ensimmäisen mankin hankinnasta tulee kohta 20 vuotta täyteen. Onko siitä niin kauan? Joo, nyt ollaan noin ehkä vuoden päässä. Okei. Ja siitä lähtien se on sitten ollut hyvinkin läheinen harrastus meikäläisen elämässä ja Monta kaikissa kuvioissa. Sulla on ollut? Toi on hyvä kysymys. Mulla ei ole tarkkaa lukua, mutta kyllä se noin 10 on, jos puhutaan ihan täyskokoisista. Joo. Sitten vielä muutamat kevarit siihen päälle ja mopoja on ehkä ollut 20. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Ja mikä on kiihkein laite, mikä sulla on ollut? No mulla oli semmonen Suzuki GSX-R 2002 vuosimalli, 1000-kuutioinen tietysti ja sen justiinsa tänä keväänä laitoin kiertoon, että se on ollut noin 160 hepallaan sitten ehdottomasti suorituskykyisin peli, mitä mulla on ollut. Joo. Mutta sulla on vähän myös niinku tällaista sähkötaustaa, niin kerros vähän siitäkin. Joo. Mä oon nyt tuossa Kempoverilla ollut sen pari vuotta töissä huoltoinsinöörinä ja itekin sen pikkusen yli pari vuotta nyt ajellut tommosella Seat Mii-sähköautolla, joka on ollut meidän talouden ajeluihin oikein mainio peli. Ja vielä selvyyden vuoksi kerrotaan, että Eetu on myös mun poika. Eli kun mä en pysty ajamaan noita sähkömoottoripyöriä, kyllä mulla kortti riittäisi, mutta taidot ei, niin täytyy sitten tehdä poika, joka pystyy hoitamaan tämän moottoripyörän puolelle. Mutta ei siitä sen enempää. Siis kyllä mähän tiesin kyllä, että sulla on pikkusen tätä kaksipyörätaustaa. Että voi sanoa, että sä oot kolmipyöräisellä, kun aloit ajaa joskus 3-4-vuotiaana, niin silläkin sä ajoit 2 pyörällä tuolla talossa sisällä, että se on kyllä aika verissä sulla toi pyörällä ajaminen. Mutta jos nyt sitten mennään tuohon Vergeen, niin se on nyt sulla ollut tässä pari päivää ajossa ja aloitetaanko tästä ulkonäöstä, niin kuin yleensä on ollut tapana, niin mitä sä nyt oot tykännyt siitä ulkonäöstä? No ulkonäköähän voisi kuvailla ensinnäkin sanalla rohkea ja toisekseen sanalla erottuva ja kolmas sana olisi sitten erilainen. Et tietysti ekana katsoen silmää iskee toi suhteellisen kulmikas muotoilu. Sen lisäksi toi koko takapyöräosio on aika muhkeen näköinen, varsinkin kun toi peräkin on vielä suhteellisen siro. Niin se korostaa vielä takapyörää ja kyllä. Oikeastaan sitä, mikä siitä puuttuu. Eli toi napahan siitä puuttuu tuosta pyörästä kokonaan, takapyörästä. Ja tavallaan niin kuin voisi ajatella, että tässä keskilinjan takapuolella toi on ehdottomasti toi keskiössä on puuttuva keskiö. Niin. Että se tästä tekeekin ehkä hienon just se, mikä kaikki tästä puuttuu. Kyllä. Että sitten kun se moottori on tuolla takanavassa, niin sitten puuttuu aika paljon kaikkea muutakin. Ei ole ketjuja eikä tavallaan sitä moottoria tuolla, missä se perinteisesti on ollut siellä pyörän keskellä. Mitäs noin niin kuin valopuoli, niin no, nyt ei tietysti kovin pimeitä ole ollut, että ei ole päässyt sitä varmaankaan. Joo, en osaa sanoa esimerkiksi ajovalon tehosta mitään, että ei ole ollut nyt pimeätä, missä olisi päässyt ajelemaan. Sen voi toki sanoa, että etumaski se on kyllä tyylikäs. Ja siinä on erikseen eriteltynä noin pitkät ja lyhyet valot. Joo. Ja parkkivalo taitaa olla sitten vielä siinä keskellä erikseen. Joo. Ja eikö niin ollut, että tuossa niin kun, missä perinteisesti moottoripyörässä on moottori, niin siellä on nyt akut kyllä. tuossa alhaalla ja
sitten siellä on inverterit ja muu elektroniikka sen päällä. Juu, kyllä. Näin on myös käsittänyt. Siis se painopiste on sitten vähän alempana kuin Juu, kyllä. polttiksessa. Juu, ja polttiksessa varsinkin kun tulee polttoainesäiliö tuohon yläpattiin, niin se nostaa sitä massakeskipistettä huomattavasti. No onko se sitten hyvä asia, että se painopiste on alhaalla? No tää on nyt sitten semmonen, mun mielestä se on kompromissi ehdottomasti. Joo. Että moottoripyörähän, peruste on se, että moottoripyörä kääntyy ikään kuin sen kuljettajan ja moottoripyörän muodostaman painopisteen ympäri. Ja nyt kun varsinkin, jos ajatellaan, että tämä on nyt nakupyöräkategoriassa, niin on tässä selvästi tai huomattavasti matalammalla se painopiste. Ja se tuntuu hitaassa vauhdissa erittäin hyvällä tavalla siinä, että se on tosi vakaa, ihan äärimmäisen vakaa ajaa ja tommonen 2-3 kilometrin tuntivauhtikin tuntuu ihan niin kuin täysin hanskassa olevalta. Sitten jos vertaa tommoseen perinteiseen japanilaiseen pyörään, niin sitten semmoinen tosi hitaan vauhdin ajaminen on aina vähän semmoista kiikkerää ja keholla joutuu paljon niin kuin tekemään sitä tasapainon hakemista. Tässä se tuntuu vaan, että kunhan on kaasun kanssa varovainen, niin se pysyy ihan luotisuorassa. Okei. Tarkoittaako se sitä, että tällä olisi helpompi ajaa moottoripyörän ajokortti, kun eikö siinä pidä tehdä se hidas ajo siinä ajokokeessa? Mä sanoisin, että se menee suoraan vakaasti. Joo. Sitten jos moottoripyörän ajokokeessa täytyy tehdä todella tiukkaa mutkaa nykyisessä versiossa ja kävelyvauhdissa, niin tässä on sitten kuitenkin tämä akseliväli aika pitkä. Joo. Se vaikuttaa siihen. Joo. Sitten toinen on se, että tuo ohjaustanko on aika kaukana. Et itselläkin on suhteellisen pitkät rajat, että sitten jos vähän pienempi kokoinen kaveri ajaisi tolla sellaista mateluvauhtia, niin siinä joutuu ehkä aika kovasti jo venyttää, että saa niinku sitä ääriasentoa sit vietyä tuota keulaa. Ja sitten se painopiste taas nopeassa vauhissa alkaa tuntumaan siinä, että kehon liikkeellä ei sitten hirveästi enää ohjatakaan tuota pyörää, että sillä ei sitten aiheuta juurikaan ohjausherätteitä. Joo. Et se korostuu sitten myös leveä ohjaustanko siinä, että silloin on helpompi tuoda niitä herätteitä siihen ajoon ja sitä kautta saada se kallistumaan ja kääntymään. Joo. Tuossa on nyt sitten toi näyttö on aika jännäs paikkaa tuossa tankin päällä. Se on ihan loistava paikka sille, nimittäin ei sitä ajaessa oikeastaan halua katsoa muuta kuin nopeutta. Ja siellähän on nopeusmittari siinä Kyllä. perinteisellä paikalla. Joo. Siellä on erikseen tommonen pieni ja siro nopeusmittari Joo. sitten. Sitten jos tarvii katsoa siitä näytöstä jotain, niin kyllä se sitten niin kuin silloin tällöin mukavasti pystyy katseensa suuntaamaan siihen. Joo. Mutta mitä siinä näytöllä sitten yleensä on? Kellonaika, akun varaustaso, arvioitu jäljellä oleva range ja sitten ajomoodi. Joo. Muista onko siinä nyt juurikaan muuta. Siinä ei vielä tainnut olla navigointia. Ei mun mielestä Joo. ollut. Mitä sitten jos ajattelee tätä ulkonäköä niin kuin puhdistettavuuden kannalta, niin mitä mieltä sä oot, että onko tämä helppo puhdistaa tai pitää puhtaana tämä pyörä? Mä sanoisin, että kyllä se on, koska siinä on paljon suoria pintoja. Joo. Jos mietitään niin kuin perinteistä moottoripyörää, niin on siinäkin lukuisia paikkoja, mihin ei sitten sitä vesisuihkua ole mielekästä suunnata. Että niin kuin tässäkin, että ei siinä mielessä eroa. Ainoa ehkä on sitten toi takavanne ripoinen. Se näyttää jo aika ripaselta. Se on ripainen. Aika hankala putsata sitten. Joo, ja tuossahan on sitten aika erikoisesti toi takajarrukin on tuon koko vanteen kokonen. Että... Mutta ei ole ensimmäinen kerta moottoripyörämaailmassa, kun tommonen ratkaisu on, että toi semmoinen merkki kuin Buell on, niillä on ollut etuvanteessa sitten tommonen ulkokehälle kiinnittyvä jarrulevy. Mun niin kuin silmä sanoisi, että toi etuvanne pitäisi olla myös tollainen tyhjä, samalla lailla kuin toi takavanne, niin sitten se olisi jotenkin vielä tasapainoisemman näköinen. Että ehkä sitten joskus tulee sitten tämä kaksivetoinen versio, että saadaan etumoottori myös. Joo, tietynlaista balanssia se toisi siihen toki. No sitten jos hypätään tuohon kyytiin, niin minkälainen ajoergonomia siinä on sitten? Mielenkiintoinen ominaisuus on se, että siinä on 2 jalkatapit, joista
taimaiset varataan matkustajan käyttöön, mikäli sellainen tulee kyytiin, jolloin kuljettaja sitten käyttää väkisinkin tai pakolla noita etutappeja. Mutta sitten kun yksin kruisailee tuolla, niin kyllä siinä ehdottomasti on se etu, että pystyy sitten vaihtelemaan vähän tilanteen mukaan sitä ajoasentoa. Että mulla nyt on itsellä vähän muodostunut semmoinen ajoprofiili tuohon, että kaupunkiympäristössä mä pidän jalat tuossa cruiseriasennossa ja sitten maantiellä tuossa takana. Jotenkin, siis mähän en nyt taas ymmärrä mistään mitään, mutta eikö toi aika edessä nyt toi etutappi kuitenkin tuohon? Se on, mutta kyllä se voisi cruiserissa niin olla jopa vielä edempänä. Niin, Joo. ja vähän ylempänäkin. Mutta toihan nyt periaatteessa varmaan pystyisi vähän muokkaakin tai saada erilaisiin paikkoihin noita. No juu, siinä on ihan jykevän näköiset kierrepaikat, mistä sitten voisi jalostaa Niin, vaikka vähän eteenpäinkin. niin, Vai saisiko jopa verkeltä valmiiksi? niin. Mites toi takatappi, niin sä puhut jostain kolmiosta. Juu, eli kuljettajan kolmio moottoripyörissä. Eli täältä ohjaustangosta sitten satulaa ja siitä sitten kolmion kolmas kulma niin täällä jalkatapeilla. No, minkälainen se kolmion pitäisi olla? No se riippuu siitä kategoriasta aika lailla, että ihmisillä jopa huomaamattaan on niin kuin muodostunut semmoinen mieltymys, että kun he näkee tietynlaisen pyörän, niin he olettaa sitten sitä tietynlaista asentoa. Joo. Näyttää kyllä, että sun toi jalka on aika koukussa. Täytyy sanoa, että se on ehdottomasti siellä sporttisessa päässä nyt Joo. tällä, että on kuitenkin suhteellisen takana. Moni varmasti mieltyisi siihenkin, jos se olisi vähän edempänä, mutta sitten taas tämä on aika matala, tämä istuin tässä. Niin näyttää. Että se on niinku ehkä vähän pakosti tuosta taaempanakin. Ja sitten tulee se, että sen täytyy olla myös saatavilla. Niin, takaistuja. Siis oikeastaan tämähän on nyt matkustajalle ihan äärimmäisen hyvä asento. Koska jos mietitään tuommoisia sporttipyöriä, niin niissä on yleensä aika niin hankalissa paikoissa. Niin suunnilleen näillä paikoilla sitten. Joo. Että niinku meikäläisellekin niin olisi kyllä ihan mahdoton asento. Joo. Ainakin tältä osin niin matkustajan mukavuus on ihan huippuluokkaa tuossa. Joo. Näkisin niin kuin parannusmahdollisuutena on se, että miksei olisi tässä vielä kolmas paikka. Että voisi sitten halutessaan siirtää vaikka nämä edemmät hieman taaksepäin. Tai en tiedä, olisiko sitten, jos olisi 2 paikat tuossa, niin olisiko se jo sitten liikaa. Mutta tavallaan, että voisi tuoda takatapit vähän edemmäs tai etutapit vähän taaemmas. Joo. Jos mietitään tätä ajoasentoa tässä cruiseriasennossa, niin perinteisesti cruiserissa on ehkä hieman korkeampi sitten kuitenkin toi asento. Tai ohjaustanko olisi hieman korkeammalla. Joo. Mutta kyllä tämä on ihan, ainakin tämän mittaisilla käsillä ihan lepposa asento sitten mennä. No miten sitten, kun ilmavastus tulee mukaan, niin miten se asento sitten tuntuu? Ei se asento muutu oikeastaan mihinkään. Että mä yllätyin tällä positiivisesti siitä, että tämä ei ollut ollenkaan paha ajaa motorivauhdissa. Joo. Ja mä epäilen, että se on nimenomaan tästä, että tässä on tosi leveä. Tämä on ihan äärimmäisen leveä tämä ohjaustanko. Joo. Ja sitten kun on kädet suorana, niin eipä tässä nyt hirveästi ole varaakaan sitten mennä mihinkään suuntaan. Sitä mä en osaa sanoa, että miten tämä niinku muotoilu aerodynaamisesti siihen vaikuttaa, mutta tosi kevyt ajaa niin sanotusti tuossa motorilla. Paljon sä oot nyt ajanut tällä tässä? Varmaan jonkun 100 kilsaa. Joo. Mutta kyllä siinä on nyt, tänään kun hyppäsin töiden jälkeen tähän kyytiin, niin kyllä se niinku tuntui ihan luonnolliselta lähteä sillä, että ei se niinku sillä tavalla yllättänyt mitenkään. No miten nämä hallintalaitteet, onko näissä jotain eroa tavalliseen polttikseen? No tässähän nyt on aika hauska. Tää tämmönen 2 painikkeen kokonaisuus tässä kaasukahvan puolella, niin tämähän on niinku hyvinkin perinteinen komponentti moottoripyörämaailmassa, että tätä samanlaista palikkaa löytyy ihan mopoista lähtien sitten. Mönkiöissä ja vaikka missä. Ja tässä on nyt, mikä normaalisti olisi polttomoottorivehkeessä tappokatkaisija, niin se on tässä nyt oikeastaan myöskin tappokatkaisija. Joo. Että korkeajännitepuoli sammuu, kun ton painaa tuosta alas. Joo. Sama homma sitten, mikä myös on polttomoottorimaailmassa, niin seisontatuki myös sammuttaa noi vahvasähköt tuosta. Joo. Miten se toisen kahvan hallintalaitteet, onko niissä jotain ihmeellistä?
Ei ole oikeastaan, että ainoa erikoisuus, joka ei nyt oikeastaan edes ole tänä päivänä erikoisuus, on tämä kruisenappula. Okei. Mutta tämä on aika tyypillinen paikka kuitenkin, että perinteisesti tällä alueella suunnilleen on ollut sitten toi pitkien valojen katkaisija. Ja nyt se on sitten, täällä on jotkut Joo. valokytkin. Kuitenkin tällä puolella on myös perinteisesti ollut tämä niin sanottu pitkien väläytysnappula. Joo. Ja nyt sitten tässä on tuotu pitkien käyttö samaan. Tätä löytyy myös polttomoottoripyöristä tänä päivänä. Ja tämä on ihan hyvä. Joo. Ja miten sitten, tässä on nyt käsijarrut, että ei ole jalkajarrua ollenkaan. Se olisi toisella puolella normaalisti. Niin toisella puolella. Tässä nähdään taas tämä mun asiantuntijuus tai sen puute. Niin onko tässä nyt sitten muuten nämä jarrukahvat? Skootterityyliin. Takajarru on tässä vasemmalla kädellä. Eli onko se samalla vai eri lailla kuin sitten moottoripyörissä? Siis etujarru? Etujarru on aina oikealla puolella. Okei, just. Joo, se on niinku se on niin fundamentaalinen asia, että sitä ei parane lähteä Sitä ei muuttamaan. parane lähteä, ettei tule hups. Kyllä. Tämähän on niinku skoottereissa ja mönkijöissä ja missä lieni. Ja itse asiassa ihan ratamoottoripyöräilyssä ja sitten vähän kovemman luokan ja miksei harrasteluokan offroad-moottoripyöräilyssäkin usein löytyy sitten siitä kytkinkahvan vierestä myös takajarrukahva. Jaa, okei. Joo, että ratamoottoripyöräilyssäkin niin kytkin on mukana lähdössä ja sitten sen jälkeen ei tarvitse koskea. Joo, Ja sittenhän se saattaa just kytkinkahvaan tälle aika yläviistossa. Se ei ole sitten normia jossa tiellä. joo, Tai miksei sitten alaviistossa. Ehkä sitten enduropuolella voisi olla ehkä kätevämpi siellä. joo. Mites nuo peilit? Näyttää tosi pieniltä. Näkeekö niistä? Joo, siis näähän on kyllä todella laadukkaat peilit. Se on selvää, että ne ei kyllä mihinkään suuntaan tärise tämmöistä koneistettua alumiinia luulisin, että ne on. Joo, Aivan hyvä näkyvyys. Kyllä on paljon paskempaakin peiliä olemassa. Ja sitten mä veikkaisin, että nämä on ne Brembon RCS radiaalipuristimet ja kyllä se niin kuin hyvällä tavalla tuntuu. Että jarrutuntuma on kyllä todella helppo moduloida ja se on kanssa tosi lineaarinen. Ei ole sitä perinteistä, että paljon kun painaa, niin tuntuu, että se ei enää sitten tee mitään, vaikka sitä vetää lähemmäs tankoa. joo, Toki siihen vaikuttaa, on tää sitten teräspunosjarruletkut laajenee vähemmän kuin perinteiset kumiletkut. Mm. Se nyt on anyways kallimman pään pyörämalleissa ihan normivaruste ja sitten suht laadukkaan näköiset Brembon satulat. Sehän kanssa vaikuttaa paljon sitten tuohon jarrutustuntumaan, että mikä on tuon satulan jäykkyys, koska sehän sitten antaa periksi Niin. paineen alla. Ja hienot palat nämä myös, missä satula on kiinni koneistettu. No mitäs sitten jousitus tuntuu? Tässä on nyt öölinssit, iskarit ja jouset. Joo, Tässä sai sitä toistakin. Mikä se toinen merkki oli? olisiko se Wilberg? Wilberg. Se on sporttinen. Kyllä siellä Sporttinen on. Se on sporttisen tuntuinen jo, että sitä ei kyllä kovin löysäksi kannata varmaan kenenkään säätää, että parempi, että pitää sen siellä jäykällä puolella. Joo, 3 perussäätöä on esijännitystä, sitten on sisäänjoustovaimennus ja takaisinjoustovaimennus okei. tai paluuvaimennus. Ja edessä on sama, että toiselta puolelta löytyy compression, sisäänjoustovaimennus ja toiselta puolelta löytyy sitten toi paluuvaimennus, Joo, reboundi. Ja sitten näistä mutterin kannoista sit säädetään esijännitystä. joo, Ihan kovan luokan alustakomponentit ehdottomasti. joo, Toki niin kuin tämän hintaluokan pyörässä oli se käyttövoima mikä tahansa, niin kyllä sitä olettaa, että tämmöisiä brändejä sieltä sitten löytyisikin. niin. No minkälainen se on nyt sitten ajaa? Ensi tuntuma, kun kävin ekan lyhyen koeajan sillä heittää, niin mulle tuli vähän semmoinen fiilis, että kun mä ajaisin pallolla. Mitä sä tarkoitat pallolla? Sellainen kumipallo tai jumppapallo vai? Se oli niin, tavallaan tykkäs hakeutua siihen keskelle Okei. ja pysyä pystyssä nimenomaan. Ja nyt siis tähän vaikuttaa todella moni asia, että ensinnäkin tämä takarengas. Mm.
En ole itse ajanut koskaan siis toisella pyörällä, jossa olisi näin hervottoman leveä takarengas. 240 milliä siinä taisi lukea tuossa kyljessä. Joo. Ja tässä nyt sitten varmaan on niin tyylilliset seikat kuin myös se, että tämän on vähän välttämätönkin olla leveä, että sinne moottoriin saadaan tarpeeksi käämitystä. Mutta jäähän se moottori nyt selvästi tuon vanteen sisälle, että Kyllä. ehkä siinä on myös tyyliseikat mukana. Et joo, toki niinku se tekee siitä vähän jäykän tuntuisen tuossa kaarreajossa. Tai lähinnä se, että sen saa sinne kaarteeseen. Toinen on se, että on suhteellisen matala ja sitten akseliväli. Eli niinku korkeuden ja akselivälin suhde. Joo. Se on toinen. Ja sitten on tietysti se massakeskipiste. Että nämä mä näkisin, että on ne seikat, jotka yhdessä tuo sitä semmoista hitaan ajon vakautta ja kovemman nopeuden ehkä jäykkyyttä, miten nyt sitten haluukaan asiaa. Voisiko sen ajatella myös vakautena siellä kokemisnopeuksessa? Kyllä se voi. Joo. Joo. Sitten taas vastapainona sille äärimmäiselle vakaudelle. Täällä on 120 milliä leveä eturengas, joka on aika standardi. Toinen juttu on tämä kasterkulma tässä keulassa. Eli mitä sä tarkoitat sillä? Eli kasterkulma on sitten toinen juttu, joka Eli tämä kallistuskulma runkoon nähden. suhteessa kuvitteelliseen vertikaaliseen akseliin. Joo. Ja se on tässä, olisiko ollut 20 astetta. Mä katoin, että suunnilleen samalla akselivälillä, suunnilleen samassa ja saman tyylinen pyörä olisi tuo Yamaha XSR 900. Siinä on 25 astetta toi kasterkulma. Joo. Et se on aika merkittävä ero jo. Eli siis se on aika pysty vai? Joo. Mitäkö se tarkoittaa? Joo. Et se on niinku 20 astetta ja sitten 25 astetta, niin se näyttää, että se on loivempi tälleen. Joo. Ja sehän nyt sitten taas puolestaan, se lisää sitä herkkyyttä Niin, sille aivan. suunnanvaihdokselle. Joo. Toinen homma, joka lisää sitä, on sitten tämä jäätävän leveä tanko. Joo. Tavallaan vakaa takapää, mutta herkkä etupää. Okei. Ja ensin voisi ajatella, että toimiikohan toi miten ja onkohan se vähän ristiriitaisen tuntunen, mutta kyllä se toimii hyvin. Ei siinä ole minkäänlaista stabiliteettiongelmaa. No mitäs sitten ne tehot? Tässähän oliko 2 kilowattia. 102 kilowattia ja 1000 newtonmetriä vääntöä. No se on riittävä. Se on riittävä. Se on riittävä. Mutta jos sä nyt vertaat siihen sun, mikä se oli, GS, GSXR 1000. niin siinä oli 160, niin Juu. miten se vertautuu siihen? Tää ei keuli. Muuten on varmaan aika samoissa. Johtuuko se pitkästä akselin välistä ja No se on painopisteistä? Juu, kyllä. Ja siis siinähän on toki, siinä pyörässä on toki myös haluttu hakea sitä painopistettä korkeammalle, jotta se suorituskyky kaarteessa olisi Joo. parempia. Saadaan kovempia kaarennopeuksia sitä kautta. Joo. Eli tämä on niinku täysin erityyppinen pyörä, että tämä on tällainen cruiseri. Juu. Vaikka sitä kiihtyvyyttä on ihan valtava määrä, sitten tämä pitkä akseliväli, täällä suhteellisen iso massa ja sitten matala asento myös kuljettajalle, niin ne pitää huolen siitä, että tämä ei kyllä lähde keulimaan vahingossakaan. Okei. Ja eikö siellä kuitenkin ole jotain luistonestoa, että kyllä se Keulimisen estoa ei ole Joo. Okei. ilmeisestikään. Niin. Et se on ihan suunnitteluvalinnoilla aikaan saatu Joo. ominaisuus. Toki niin kuin perusasiakkaalle varmaan ihan hyväkin. Niin ja siis voisi ajatella, että tämän pyörän se perusasiakas, niin mitä sä ajattelet siitä, että kuka se on? Sun 60 kriisikö se tulee jo. Niin eli siis semmoinen tyyppi, joka ei ole aikaisemmin harrastanut moottoripyöräilyä, niin Se on mahdollista. Tai sitten ehkä sellainen henkilö, jolla on jo sähköautokokemusta. joo. Sanoisin, että se on aika... Niin no, tätä just mietittiin, että semmoinen henkilö, jolla on sähköauto, niin voisi olla sitten vaikea ajatella, että hankkisi nyt sitten uuden polttomoottoripyörän. Että Mutta toisaalta ei se välttämättä ole, että kyllä itselläkin on semmoinen ideologia, että sitten kun puhutaan moottoripyöristä, niin siinä on järjellä aika harvoin tekemistä asian kanssa. Kyllä. Että siinä mielessä niin Niitä kilometrejä tulee näillä kuitenkin niin vähän vuodessa, että kyllä. Jos niin rupeaa miettimään päästönäkökulmasta, niin se on joo. aika vähäistä sitten tai ero on pieni.
No sitten tästä puuttuu se yksi toinen olennainen komponentti moottoripyöräily, eli ääni. Niin miten sen oot kokenut, sen äänettömyyden? Joo. Mä jopa yllätyin siitä, että tää oli vielä hiljaisempi kuin mitä mä kuvittelin, koska monissa autoissa saattaa kuulua jotain pientä semmoista tehoelektroniikan surinaa sieltä, mutta tässä ei kyllä kuulu oikein mitään. Sekin voi olla kyllä, että se siihen viimaan sitten peittyy, jos sieltä jotain kuuluu. Mutta sitten taas kun mietitään, että ajetaan maantien nopeuksia, niin verrataan tätä nyt sitten johonkin nykyaikaiseen, eli hiljaiseen moottoripyörään, niin kyllä se tuulen humina sitten ottaa tavallaan sen äänimaailmassa sen vallan siinä. Joo. Mutta jäit sä kaipaamaan sitä moottorin pärinää, kierroslukujen kuulemista? Ei, kyllä tämä niin jotenkin menee mielessä ihan omaa kategoriaansa siinäkin, että ei sitä itsellä tullut semmoista kaipuuta siihen. Mutta se on tietysti puhtaasti subjektiivinen asia se. Joo, eli pannaan nyt sitten sähköt päälle ja katsotaan, miten näyttöihin ilmestyy. Otetaan nyt tämmöinen... ei ole avainta, vaan on avainkortti. Joo, kyllä. Avainkortti, kuten vanhassa kunnon Model 3. Ja täällä on sitten lukija. Joo. Toi näyttö heräsi heti. Joo. Ja siellä näkyy. Ajaa, se lukee ihan sun nimikin. Kyllä. No mites toi range nyt sitten? Millaista kuulutusta mitä sä luulet että tuosta rangesta, että paljon se oikeasti on? Tämä on varmaan joku aika optimistinen. No, se on nyt huono sanoa 100 kilsan kokemuksella, mutta kyllä toi 250 tuntuisi mahdolliselta. Joo. Toki siihen vaikuttaa sitten paljon se, että kuinka paljon tekee rajuja kiihdytyksiä ja toisaalta niin kuin tuntuu vähän orvolta jättää ne tekemättä tämän pelin kanssa. Katsotaan täältä. Ylhäältä jos lähdetään katsomaan, niin täällä on ABS:n merkkivalo. Tämä on ihan tyypillinen tilanne prätkillä, että se sammuu vasta sitten, kun pyörät alkaa tuottaa signaalia ja saadaan 10-15 about vauhtia kerättyä ja sitten se sammuu. Sitten on tommonen traction controlin varoitusvalo siellä. Katsotaan muuttuuko se jos vaihdetaan modea. Se voi kyllä olla, että se ajaessa sitten vasta vaihtuu. Kello. Sitten tossa on, tiedätkö mikä toi on? Jalka. Joo, se on toi seisontatuki, että nyt jos me nostetaan toi seisontatuki, niin sitten se tarjoaa tuommoista käynnistysvaihtoehtoa. Joo. Nyt jos me halutaan tämä käynnistää, niin sitten meidän täytyy varmistaa, että tämä tappokatkaisi on nyt tässä yläasennossa. Ja nyt jos sä kuuntelet, niin sä kuulet kontaktorin tuolla. Joo. Nyt sitten, niin tää kun oli tämmönen perinteinen oikein käden katkaisijakahva, niin täällä on sitten tää starttinappula. Ei se täytyy samaan tyyliin pitää sitten pohjassa kuin... Ei hörähtänyt mikään. Ei hörähtänyt mikään. Ja nyt sitten, jos laitetaan taas jalka alas, sammuu kone. Joo. Tai valmiustila. Kyllä. Näkyykö tässä kulutusta muuten? Onko siinä kulutusmittari? En mä ole kyllä nähnyt. En ole löytänyt, tai sit mä en ole vaan osannut etsiä oikeasta paikasta. Asetukset löytyy tuolta. Ja tästä on sitten Custom Ride Mode, eli pystyy säätämään itselleen mieluiset asetukset. Mä oon nyt itse tykännyt ainakin tästä, että toi regenerointi on pois päältä. On se ihan ok myös tuossa low-asennolla. Sitten jos se laittaa tänne highlle, niin se on jo häiritsevän kova. Joo. Mutta sitten ehkä jos miettii jotain rata-ajoa, niin se voisi siellä toimia. Joo. Pienellä kokemuksella vähän paremmin. Ja nopeusrajoitin löytyy. Joo, sitten kun Harri lähtee tuosta koeajamaan, niin laitetaan tonne ja tonne. 400 newtonia, eikö sekin ole ihan hirveä? Kyllä sillä varmaan ihan kerkeä silläkin jo. Niin. Mutta siis tämä koko näyttö on hyvin laadukkaan tuntunen kuitenkin. Että tuosta sitten luistonestoasetusta. Sitten tuossa on latausasetukset. Tämä oli mun mielestä hyvä, että täältäkin pystyy sitten valitsemaan 60 ja 100 välistä. Niin sä kävit pikalaturillakin, niin minkälaista tehoa se otti vastaan? Joo, se oli 22-23. Alkoi sitten leikkaamaan tuossa 81-82% ehkä, niin sitten alkoi ja paljon tässä on akkua? 20,2 kilowattituntia. Joo. Oli se netto ilmeisesti. Eli sellainen puolesta tunnista 3 varttia tuollainen tyypillinen latausaika.
Valmistaja lupaa 35 minuuttia 0-80. Okei. Kuulostaa ihan realistiselta se. Ja sitten on tämä AC-latauksen virtarajoituskin. Tämä on kyllä hyvä. Saisi olla joka autossakin. Ja Niin, ampeerin väliin. Kyllä olisi Seatissa kehitettävää tossa. Sitten löytyy tämä on näköjään Lontoo ja Berliini saatavilla kielinä ja sitten tuolta saa noita hevosen kenkäyksiköitäkin käyttöön. Tuliko tähän jo joku päivityskin eilen, kun sä Joo, lähdit ajaa? ennen ekaa ajoa, niin siihen tuli päivitys saataville ja ehkä tässä on se OTA-tekniikka käytössä ja se meni kyllä läpi semmoisessa 2-3-4 minuutissa, että se oli Joo. kyllä jouheva se. Muuten nyt tuli mieleen, että muistatko, että tässä kohti, suunnilleen samassa kohti on otettu sun ekasta moposta ja susta kuva. Suzuki S1 tässä omenapuun juurella. Tossa se varmaan oli itse asiassa. Joo. Jonkunlainen ympyrä on sulkeutunut. Ja sitten oli sen yhden Hussen kanssa. Joo. Oltaisiko me nyt käyty suunnilleen läpi se? Vai Täällä on vielä. Vai vielä on jotain? Tää on kyllä mahtava vakiovaruste. Nimittäin tää kahvan lämmitys. Okei. Ja siinä on jopa 3 tasoa, juu. Niin ja sitten oli tää säilytystila. Joo. Tää oli kyllä hyvä mun mielestä tää säilytystila tässä, että sehän jatkuu ihan tänne asti, että sinne pystyisi sullomaan vaikka laturin mukaan. Joo. Jos itselläkin normaalisti on täytynyt ottaa pieni reppu mukaan, niin tässä on kyllä enemmän tilavuutta kuin siinä. Okei. Ja sitten USB-C-latausportti. Se on kyllä hyvä. Okei. Miten nuo kahvat tai saranat näyttää vähän tuollaiset keittiökaapin saranat? Se ei ole varmaan sattumaa, että ne näyttää siltä. Jos tässä on jollain tavalla keksitty pyörä uusiksi, niin tossa ei ole sitä tarvinnut tehdä. Niin. Latausporttihan on sitten Niin, tietysti. latausportti on siellä. Joo. Ja tässä on ihan CCS. Että... Nyt muuten sammutoi. Nyt siinä tuli aikakatkaisu. Joo. Eihän tässä ole mitään huoltokohteita täällä katteiden alla. Ei ole jäähdytysnestettä eikä pissapoja. Ei ole nesteitä ilmeisesti tässä missään. Että tästä kyllä näkee sitten, jos tuut katsomaan ton kameran kanssa, niin täällä on ihan tämmönen perinteinen tuuletin. Joo. Jotain jäähdytysripaa. Katumoottoripyörässä pitää olla rattilukko. Joo. Niin siinä lukee steering lock. Eikä välttämättä kuulukaan mitään. Siellä on sitten joku se on lukossa. Joo. Nämä on varmaan ton inverterin jäähdytyskanavia tässä. Joo, ne on erittäin todennäköisesti sitä. Ja sehän on kätevä. Kyllähän polttomoottoripyörissäkin jonkunlaista ilmanohjausta yleensä on tässä etualalla nimenomaan imuilmanottoa varten. Joo. Lähdetäänkö me sitten vähän ajaa? Lähdetään ajaa. Joo. Siis mä sanon, että kyllä tää on huomattavasti mukavampi lähteä kokeilemaan ilman kokemusta tai pienellä kokemuksella kuin joku polttomoottoripyörä. Varmaan. Se on kuitenkin tässä kaasukahvassakin on aika kohtuullisen iso toi liikerata, ei nyt liian isokaan. Mutta että toki se tuo sitä epävarmuutta kuljettajalle tavallaan sitten tavallisissa liikennetilanteissa, jos se on tosi lyhyt toi heitto tuossa kahvassa. Tää oli nyt tällainen moottoripyörä koeajo, sähkömoottoripyörä koeajo. Ja mitä sä nyt sanoisit kokonaisuutena tästä? Jos niin katsotaan nyt sit hintaa, tää on jotain 40 000 tämän hinta aika lailla. Joo, se on ilmeisesti Suomessa jos ostaa, niin veroja ja rekisteröintikulujen jälkeen sitä luokkaa, mutta kyllähän tässä on ehdottomasti kaksipyöräinen peli semmoselle, joka on jo kokenut kaiken muun moottoripyörissä. Että vaikka tämä näyttää siltä, että voisi olla aika samanlainen kuin moni muu markkinoilla oleva pyörä, niin sitten siinä kuitenkin on paljon tommosta, jotka vie sen tavallaan ihan omaan kategoriaansa muutakin kuin tuo voimalinja. Joo. Saako vastinetta rahalle? Ne, jotka tämmöisen haluaa, niin varmasti saa, että niin kuin aikaisemmin tuli jo todettua, niin ei moottoripyöräilyssä välttämättä hirveästi ole järjen kanssa tekemistä, ellei sitten olla jossain niin aasiatyylisissä pikkupyörissä. Mutta tällä hetkellä, kun se uutuuden viehätys tulee siihen mukaan ja saa vähän niin kuin tämmöisen early adopter-statuksen, niin eiköhän se ole ihan vastinetta siihen. Ja kotimainen brändi tietysti vielä. No se vielä. Suomi tai kotimainen design ja tuote. Kyllä.
Mut hei, käykää kommentoimassa nyt, mitä tykkäsitte Vergestä, mitä mieltä olette yleensäkin sähkömoottoripyöristä ja mitä mieltä olitte nyt tästä uudesta moottoripyöräformaatista, että kannattaako tätä jatkaa ja mikä voisi olla sitten se seuraava sähkömoottoripyörä, mitä Eetu voisi käydä kokeilemassa. Ja käykää tykkäämässä videosta ja jos ette vieläkään ole tilannut kanavaa, niin kuin näen, että puolet ei ole, niin käykää painamassa tilausnappia, niin että sitten jää paitsi seuraavista sähköauto- ja sähkömoottoripyörävideoista. Palataan seuraavalla videolla ja kiitos kun katsoit. Bye bye! Bye bye!